mennään tuonne kylille, tuonne baarin puolelle, sitten joku tulee, että hei, mulla on tämmönen bändi, että käy kuuntelemassa. Mä kysyin, että joo, minä käyn kuuntelemassa. Siinä sitä kestä varmaan 5 vuotta, kun minä oikeasti kuuntelen sitten se. Niin, niin. Se on ihan oikeesti. Vittu. Mie muistan jotenkin itekin kaikki nuo tilanteet, että keikoillakin tolleen. Niin vaikka on samana iltana niin toisen bändin kanssa keikalla, niin sitten on vaan silleen, niin kuin, ei vitsi, tuo on niin hyvä keikko ja kaikkea tälleen sanoo, pitää mennä katsoa sitten niin äänitteet ja muuta. Ja sitten on silleen, en oo vittu vieläkään käynyt katsoa. Olin keikalla 7 vuotta sitten tyyliin tai jossain. Joo. Mullakin kävi itse kaivarissa, mentiin vähän extempore. Tai siis keikalle tuonne, siis tuohon lähikapakka, niin Helsingistä tuli pari bändiä. Siinä, niin vasta samaan illan, aina kun oli se keikka, niin vasta silloin kehtisin tai viitsin kahta, että mitäs bändejä täällä on. Niin, se on keikalla. Sitten kävi sanoa niille, en muista mikään bändejä, että kato, kuuntelitte yhden biisin ihan vituun kuin vaan. Että sille, että hohoja. Hohoja, kohta ja mummola. Noniin, me oltiin mummolaa. Eikö me käytiin aikaisemmissa jaksoissa me siinä mummolassa. Me laittiin mummo kaappiin. Joo, me saatiin aseet ja kohta lähdetään mehtä hommi. Me mennään, mikä se oli Johnny? Ei se ollut Johnny. Se oli... Nääkin on ohi, mikä sen nimi on. Mikä sen nimi on? Harvey, joo. Oliko Harvey? Oli Harvey, joo. Tässä on mennyt niin monta viikkoa nyt, kun ei ole pelannut tätä tai jatkettu, niin en muista enää. Kumpi me on alempi, joo. Tää vissi ainakin nyt. Ainakin näyttäisi toimiva, että kohta kämpissä varmaan huutaa tuolla, että Örkele! Katsotaan, mitä tapahtuu. Hei! Try to shoot this ball! I ain't got all day, just pick a gun! Mikä tätä pituusheitto? Mä otan tossa etemiehen sun alla. Noni, tiidi. Ai! Ai! Man of Steel! Tykkäätkö sinne kampiin, ja ota tästä. Au! Ai! Ei ilme varähän. Ei, Man of Steel. Ei mikään pois nyt tuossa oli. Siis tää oli silleen, että ammu. Ota mitä asia täältä. Ai sinä olet ihan... No niin, valitettu. Ahaa, katos. Katos. Me on kyllä tämmönen... Me onhan päästä kunnon päfää meihin. Vanha kunnon Vietkongi. Aseet. Huhhuh. Jääkö... Varmaan jäi jummi. Tää heidän vahakka tää mui. Tää aika... Minkähän aseet minä otan? Saa oliko... Elä! It was nice knowing you. Mä olin itse nopeasti. Mä kattokon tämmösen... Oho! Ketterän MP5. Any good place for target practice around here? Try shooting at those empty houses. Emme maksa mitään näistä aseista. Hei bro! Missä tekee tuossa rollaan? Access. Varmaan tuo asedealeri miettii, että mitä helvettiä, millekin minä olen antamassa näitä asseita. Ah, onko tässä se nyt joku, tässä kun ampun noita pulloja? Osutsi näin siihen. Lähetä. Kai se osut siihen. En ihan, close enough, voi perse. Noniin, entäs kato mitä taito on nää. Yeah. Oi. Pelkkää murhaa. Oliks tässä vain yksi tommonen automaatti? Eikö tässä tämmönen M4? Jota tän. Noni. Siis tässä pääsee niinku ampumaan tästä peliitä. Tää on kyllä aika jännä. Tää on kyllä tosi autopeli. Tää muuttuu niinku Call of Dutyks vaan yhtäkkiä. Niin, sormia näpäättämällä. Jaa, eikä täällä oo mitään, ei täällä mitään ihmeellistä varmaan oo. Heti. Perkele! Karjala takaisin! Warzoneen meininki! Vittu, fuck reload! Tässä on infinite ammo, niin me ei ikinä lopu panoon. Pitäisikö me ottaa tämmöstä full autot ja lähteä näillä vaan? Vai olisiko bääräis ottaa vaan haulikko? No joo, nää, tää on speedrun meininki. Niin. X on vaan pohjassa, niin. Joo, lähdetäänkö mun helvettiin täältä? Eikä ottaa vaan nähty tänne. Mulle kelpoo tämä. Tää on kyllä niin hyvä ase, että huuhuu. Joo, mystäkin tuntuu, että me metellään. Voi edes makseta tälle, kun mä vaan lähetän. Moro! Raha tulee perästä. Tai ei tuu ollenkaan. No minäkin, en minä kyllä maksas mistä muutenkaan. Bad mama.
Kiukkasen näköinen oli tuo. Hän näytti, että vitsi kun ette maksaneet. Something fishy is going on. Jotain kyllä pojilta unohtu. Ai niin, eihän ne maksanut niistä mitään. Nyt vasta tajuat. Noniin. Toivottavasti tää asepeli menee vähän paremmin kuin sin, tota, sillä tepoililla, kun miltä muttiin pääpuolella. Me uhkailin sitä kassaneetiin sen sillä asemme ja mun katto, niin ei sitä kiinnostunut yhtään, kun se vaan oli silleen. Hei vittu, onko se joku snitch? On. Kato ihan selvästi. Voi perkele. Hei, it's me. I got some information about Leo. Okay, you know where he is? No niin. Met him. Give me his location. Sure, but it's gonna cost you. Don't worry about that. Just tell me where he is. Eli tää oli se... Got it. Savimuotoilija. Good job. Talk to you later. Eikö mikä se oli? En muista. Se olisi deal. Deal or no, no deal? No deal. Puff. Vittu mikä... Kommando meininkin. I found him. Good. Make sure we put our best guy on this. I want him dead. You got it? Yes, boss. Sitten sit tulee se yes, Austin boss. Powers, se, tota, se läskisumo meitä vastaan. Boss fight. Beba per Rocksteady. Tuossa sinun jopa se näyttää vähän Ken Shamrockille. Kohta se pulisonkin vauva tulee tuolta. Teet se Ken Shamrocki. Se tota UFC-tappelia. Mene sekin hämäräistä muista. Joo, pitää laittaa siitä... Laitetaan se kikuva taas tohon vielä. Kaikessa näyttää, että tässä pikku... Siis oikeesti, eikä saa tosi paljon samaa näkyä. Samat pulaarit ja... Varmaan sen tota... Sen tota... Kun mä oon kaikki sanat nykyään. Skarppa boy. Joo, pitää yrittää. On vielä selvin päin, niin vähän jättä ootto. Vitsi tää pelikin rendaa itteensä mieltä sun katsiin ihan. Hey, can you stop right at the phone booth over there? Are you sure you can get us a plane? I sure hope so. Yeah, me too, man. Ootko se lentäjä? Mikä? Ootko se lentäjä? Lentäjä. Se sanoo, että Leo kysyy, että voitko se saada meille lentokoneen. Varmaan me päässään niinku pois maasta, niin jos se harvioi jossain Mehikosta tai Bahamalla tai... No niin. Top Gek gameplay. Tämä on vaikka... Täällä on joku pummi, me hakkaan. Hakataan tämän pummi. Niin, otetaan sen rahat. Jesus, man. You're a mess. Tämä rahat tänne. Just leave me alone. No tossa on Fedora. Taiskohan se Fedora otettu? But seriously, you look like shit. Mäpä saatan yhden puhelun, kun hänelle... Tuus nimellä sille kaavalle, että tulis auttamaan meitä. Fuck alone, so I can sleep. We can do that. Joo. So what are you waiting for? Sillä on pari kolikkoa tossa hatuus kyllä. Anna ne kolikot tänne. Give me those coins, man. Onko tällä pitää kyllä sneakata sisälle? Varmaan... niin siis pitääks me ei mennä tänne tota... Phone call? Siis vaihtorahaa pitää saa. Pystyt se puhut tolle, jos mie vaikka... Mie sniikkaa tästä ihan vierestä. Are you okay? The war, man. Fuck me up. Really fuck me sniikkas? Up. War is hell. War can do that. Sure can. No, I haven't. Mikäkö saa sen liikkuma kambiin? I need some shades. I need some change. How about a dime for a dollar? Päädäs mun ja crowbarikaa. Tiedä mitä hän haluu. Polkupyörä. Polkupyörä. Mitä helvetti? Ring ring. Me vei sen pyöränkin sen. Mikä gameplay juttu tää on? Dude, what the fuck man? Ala tulla sieltä. Tää on ihan vänkyrä tää pyöräkin, mut Leo vaan. Mikä tämä idea oikeesti on? Niinku... Pelin tekijät on tullut sille, että laitetaan pyörä tähän. Laitetaan yks saakeli helkama tähän. Voi rimputtaa sitä. Tää on ehkä pelin paras minipeli, mitä voi olla. Tää parempi kuin se jakoalapeli. Kyllä. Tuossa niinku top notch gameplay. On kyllä. Meikä sai rahan. Ja tää olikin semmonen... Ai sä sait?
Oh, okay. Same as everywhere else. It's 36 cents. 36 cents. Yeah. Uh-huh. No, you wanna buy a pack? No thanks. Sorry, my boulder. Oh. Newspaper? Hey. Nah, it's nothing but bad news in those things yeah, anyway. I'm fine, thanks. Yeah. Look, I need to fly somewhere. Tomorrow. Can you make that work? Ehkä me voi tosiaan katsoa niitä taas jotaaks. Et, sä täy. What? Voi vitsi. Siis tossa on jotain tosi hämärä ja outo. Jopa on näkyy mitä. Vitsi taas hauska, jos tää olis tullut tohon. Ei, enää työdä minua pois. Okei, okei. Thanks. Mitähän tapahtuu? Hei. Did you get us a plane? Yeah. Yeah, I did. But I need to go. What? What are you talking about? You okay? I'm fine. But I need to be somewhere else right now. Hey, you can't just walk away. I'm not walking away. But something happened and I need to be there. All right? Vincent. We've come too far to back down now. You need to talk to me. Tell me what's going on in your head. Talk to me! Voi ei kohta tule kytäät. Sano me sanoo niin. Tai sitten jotta on pahempaa. Ei hitto tää on se... mikä se on se ruotsalainen näyttelijä, mikä hän näyttelee kaikki pahiksi? En muista. Fine. Se mikä oli... Ja siitäkin kuva... Game of Thrones' hund. Tähä on... Ui. Ei perkele. Aika surkee sihti tol pojalla kyl. Ehti pitäks ne... Eikö se pitää olla ammattilainen? Joo, luulis on. The guns are in the car! There's no time for that! We have to go! Come nyt on. Sami varovasti. Kumpi me on? Ai. Ylempi, eikö alempi? Joo. nyt juostaa. Come here! Leo! Hold on! I'll help you barricade the door! Hei. Työnnä. Tää on vittu paniikossa. This should buy some time. We gotta get out of here. I know. Up there. The vent. I see it. Koin haamme. Oli niin nopea käännös tällä jäpäällä vittu. Mitenkä... Oi perse. Leo, get up there and I'll push your cross. Äkkiä. Ai se, ai niin joo, se veet sitä, joo. Okei. Okay. Noi, noi. Onko. Noi, me pääsin. No, me veesit täältä. Come here, I'll lift you up. Come on, Sami boy, come on. Noi. Ja just hilkulee päässä. Oho. Noniin, just. Just. Ei perkele. Iso lipaasto nice. Läijällä kyllä. Oh. Fuck reload. Oh shit. Heitä sitä banaanilla. Come on, Vincent. Tää on aika action packed. Gameplay moments. Tää on 100 kertaa paremmin kuin Brotherz. Joo. Eiku heittämällä. Ah, niin siihen siirryt sitä. Joo. Aina jos tuot sun NYT nyt. Ihan pokkana vaan silleen. Nyt se siihen jäis tavallaan sinne. Ambush. Hajaa! Oho! Mitähän minun pitää tehdä? Tuu auttaa minua ainakin jos jotain. Ui minulta täpät. Elbow drop. Smackdown. Smackdown is attack. Handicap match. Ui. Ja sleeper hold, oh my god. Otatko tästä? Undertaker vissi. Xllä, sukoo kaapelilla.
Oho! Sehän meni sinne, ei. We just killed a man. Mama! We killed Tom of Finland. Tuo näyttää kyllä aika... Joo. Look, I don't know what's going on with you, but we need to finish what we started. Harvey's gonna keep sending guys like this. Yeah. Nyt ei oo aikaa mennä synnärille. Do you? Then why the hell did you want to leave all of a sudden? Eikä sunnarelle. It's my wife. She's in the hospital. What's the problem? We just had a baby. That's great news. Congrats, man. Se oli se huono asia. It's great. Thanks. You don't seem too happy about it. Trust me, I'm happy. Niin kauan niin kuin se huomaa, että se on se pulisonkin vauva. It's really complicated between me and my wife. Look, complicated or not, you gotta man, this baby kid. Looks like Leo. What the fuck, man? Still your kid. I know, you're right. Of course I am. You know I am. Yeah. Look, you got us that plane, didn't you? I did. Here's what we're gonna do. We're gonna go to the hospital, you're gonna see your kid, and then we go get that plane. You with me? Yeah. Se ei tuu varmaan ole ihan mikään tavallinen sairaala käynti reissu. Joo, minäkin veikkaan, että... All right then. Siinä käy silleen, että me päädytään leikkiin lääkäriin. Ois kyllä siistiä. Minä haluan olla urologi, eikö... urologi. Eikö kynologi siis. Eli väärä... Väärinpäin. You know, I could tell it was your first kid. You could. Yeah. Back at the hospital, the way you were holding your baby and shit. I mean... Sorry about the shit part. I didn't mean it in a bad way, you know. But yeah. Anyway, it's a great thing watching your kid grow up. Roikotat sitä vaan jaloista. That's not how you hold a baby. Baby and shit. What's the problem with you and your wife? Hieno, että sait sen vauvan ja paskaa silleen. Look. Sinappikone has been born. Carol is the love of my life. We've always wanted to have a child. We tried for years. Every time we failed, it was like a part of us died. And when it finally happened, that day when we found out, you're the lead. Never been so happy. Then, everything went to hell. And I ended up in prison. That's tough, bro. Mm. No niin, tää on kohta se Kuopion keskussairaalassa. Kyllä, kyssissä ollaan nyt. No niin. Interesting. Nyt ensimmäisenä, Sami, se koronanäytteenotto. Joo. Puikko pyllyy. Mieluummin semmoinen lääkäri, joka tunkee sormen takapuoleen. Niin paljon sanoja, mie en ymmärrä mitään näistä. Haluatko suomentaa? Geriatrics. Intensive careunit. Rehabilitation. Alevators. Vittu, eikö se aika mulla mennyt? Alevators. Finanse. Administraatio. Vittu, olis hyvä, kun tommonen englanti lausuminen kuulostaa ihan... Vittu... I'm scared. I wanna go home. Varmaan kun tommonen setää tuli eteen. Tuijottaa vaan. Kyllä mulla tulis vähän outo fiilis, jos joku tulis mua noin katsomaan. You have your mother. Hey Johnny, do you play baseball? I'm scared of doctors. Don't be. They just want to help you. They'll probably give you a toy. Will they? Am I gonna get a toy?
Sille lue päädy sun käteen. Right. Niin no, Suomessakin tulee... kaikki saa paniikissa ja hiljaa. Ei kukkes varmaan vastannut edes mitään tänne. Mm. Oh, oh snap. Oh. Oh, oh snap, ne olikin kaksi asiaa. You look alike. On the outside maybe, but she's way more sensitive to pain than I am. My name is fuck you. Her name is fuck me. Ei jumalauta. Minkälaisia konsultteja me nyt tässä oikein ollaan? Me mennään kaikki vaan ahistelemaan tämän vastaanottoon. Kaikille hyvää mieli. Stay away from me. I'm contagious. You are? Yeah, I don't know what it is yet, but you should definitely stay away from me. Jepääkö mulle puhumaan, niin sulle huot tähän taas. Joo. Se kaukana. I'm sick, and it's for real this time. Okay. You mean it wasn't real last time? No, I was lucky last time. But this time, it's definitely a real disease, and I really need to see a doctor. Or a therapist, man. Kannattaa mennä terapeutille. Noniin, seuraava open. Mikäs teitä voiva? No, mä eläviä kuolleita. We were in a car accident. Oh. Sami, täällä on se sinun ajamisen uhrit. Ai on. Oh shit, missä ne asset muuten? What caused the car crash? She says I fell asleep at the wheel. You did. You did. He did. Are you sure you should be driving, old man? Of course. I'm an excellent driver. Excellent, huh? He's crashed the car 3 times already. Kortti pois. You should steal his keys next time. Good idea. Kortti pois. Hei, tuohon pelaamalla... Hei, täällä on tätä joku peli. Ui, siis tää on se... Tää on se... Joo, mikähän... Pentona oli joskus tuo, mutta... Mikä tää on? Mitä tässä pitää tehdä? Siis eikö tässä pitänyt olla 4 peräkkäin vai mitä se oli? Tää siis suora väri suotaan niinku niin. Sama väri. Ja vittu, en minä muista. No, pelataan. Heti blokkaan tästä. Aha. Oho. Oh shit. Joo. Hitto, Leonardo keskittyneet kyllä. Niin on. Silmät kiinni. No, onks se 4 vai 5 putkea? Suck it, loser! Joo, on 4. Ei, okay. Perkele. Pojat, hei, jos olisin tiennyt tuon, niin olisin... Ei, läpänyt. Okei. Aloita vaan. Shit! Shit! Yeah. Tactical. God damn. Onko hermostunut näköinen tuo yksi meksikolainen? Tai siis ei saa mitenkään yleistää, mutta siis on tää takana oleva mies tuolla. Elää on stereotypinen rasisti. Se voi ihan hyvin olla vaikka ruotsalainen. Dude, you lost it, man. You lost it. Where should I finger this? Miten sitä pajatsoa pelaattiinko? Just noin. Tää on niinku kyllä. Hei... Eiku... Sori, se on missä nyt hävis. Boom! Who's your daddy? What? And what does he do? Mitenkä vitus? Joo! Haluat joo. Ai, onks nyt kiire vaimolla? Tästä ei puhuta, minä lähden vittuun täällä. Joopo joo, haista paska. Moro! Joo. Mitä tässä on? Paikkaro, okei. Okay. Good evening, sir. How can I help you? Me kutsun hissi. I need to see my wife, please. Okay. Do you know me pientä paikoilla. Tai mieltä se on vevälis. Oh, congrats. Take the elevator right there to the top floor. Then just follow the signs. Alright. Kiitoksia. Come on, heippa Sami. Let's go. No niin. Nice. Oh. Wait. Oho. This is not what it seems. You guys seem familiar. Have I seen you before? Nah, I don't think so. Okay. Whatever. Jäpä ihan hermossa. Well, your faces are so familiar. I'm sure I've seen you somewhere.
Ota ihan hetki, me katsotaan tätä mun nauhoitusta. Me pausit. Joo, okei. Okay. Nyt on fun. Joo, me uskon, että tää on ihan fine. Jos tässä tulee jotain, niin me sanoo vielä. Joo, okei. Okei, kumman me mennään? Ei perkele. Tekis meille knock him out, mutta ei saatana. Olisiko tää sneakinpää nyt te mennä täällä talk your way out? Et... Mennä talk, melkein talkilla. Joo. It's probably me. It is? Yeah, I'm here a lot. I'm from the... I got this disease. The doctors can't okay, figure out what it is, but... Yes. You don't have to worry about it. They don't think it's contagious. It's fine. All right. Well, this is my floor, so sorry, feel better. No, minä olen varma, että sinä olet jostain tosi tuttu. En minä kyllä usko, että et sä tunne minua mistä. Minä olen siis tosi varma, että minä olen nähnyt sinä jossain. No näet aika paljon HC pornofilmiä, niin se varmaan johtuu siitä. Ai niin joo. Tuolla ei pikku Britannissa sketsi. Ai niin joo se. Ei hitto. Sami, tää. Hei. Jiha! This is fun! How hard can this be? Brum brum, bitches! Yeah, yeah, I'm really good at this. You sure than I thought? Kumpi, kumpi. Et kerännyt satolla. Vittu. Vittu, joo, minä tuun perään sitä. Ootappa. Saatana. Kuuluisin tiimiset sanat. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. No, oho, oho, oho. Tähän pitää laittaa se mulla ärsyttäviin meille. Joo, meppä tossa. One eternity later. Hyi saatana. Ei jumalauta. Täällä on liikaa tota etumahaa. Oh, oh shit boy. Piti se miukin vetää ympäri kerran. Voinko me tulla kaataa syyt? Harmi kun näette ei voi työntää. Joo, nyt loppu. Bit one hour later. Haastetaan nää tohon samaa kisaa. Loppu se työ. Does it really take two guys to change a light bulb? If you're in the union, it does. And, we are in the union. Okay. Two guys to change a light bulb. Two guys, one bulb. No wonder this country's going to hell. Kaupungin don't hommia. You have anything better to do? I was just about to ask you the same thing. Piti käydä vittuilemassa ihan vaan niinku menne tulla. Koska but miksi ei? Have. My wife just had a baby. What's the name, please? Carol. Already. Right, just follow me, sir. Voinko me tulla mukaan? Voinko me tulla mukaan? Vain läheisille. Hey, Leo. Joo tässä. Joo tässä. Please, Leo. Toi just se, kun se käännyt ja huuat ja luulet, että joku on kaukana, mut sit se on sen ihan vieressä. Joo, tuo on se paras juttu ikinä. Hey Carol. You okay? Ei vitsi, se taitaa olla oikeesti sinun lapsi, eikö minun? I'm fine. Vincent, what are liian you doing tumma here? She's my daughter too. Vauvalla samanlainen goate. This is Leo. It's nice to meet you, ma'am. Yeah. Baby girl, huh? I'll leave you guys alone. I'll be waiting outside. Yeah. And me keino siihen rullatuoli takaisin. Maailman ennätys. Että me pääsee oikeasti tekemään tässä välissä. Can I hold her? Voisiko olla koko katsiinen, niin sinä pyörät tuolle sen. Okei. Okay. Joo. Perfect. Mikäs? Come on, you piece of shit! Okay. Work! Work! Nyt ei saanut sossasolaa. Ottaako sitä lyö? Saadaanko sinne lisää rahaa sen? Mennyt pilaa sun hellän hetki tässä. Eikö nyt nyt työnnetä pois? Moikka. Bye bye. She's so beautiful. She is. Sami, onneksi olkoon. Hello. Kiitoksia. Miltä nyt tuntuu? Olen aina todella hyvältä. Please. Olen aina halunnut olla isää. So much.
I just have to finish this. Sillä kun alas, tällä kysyt, että mikä, mikä pitää tästä tulla isona, niin muut sanoo palomiehessä poliisi ja minä sanon, että isää. Tiesin jo silloin. Kutsumus, tota... Kutsumus ammatti. Ammatti, okay. Isää. Things will be different. You keep saying that, but you're gonna get yourself killed. I can't live with that. I'm not gonna let that happen. I promise. You have to trust me, Carol. No, aika söpöä. Oh. Me hakkaa vieläkin sitä limuautomaattia. Piece of shit. Piece of shit. Oho. Oho. Tota, Sami, nyt tulee kiire. Paneikki iski. Oho. GTA San Andreas meininki. 5 tähteä. Niin, heti pitää mennä safe house, niin kaikki niin. Häviää. Niin. Mitä? Ai ei saa ampua sairaalas. Niin. Onpa outoa käyttäytymistä jenkkipoliiseilta, että eivät ammu heti nähdessään. Niin. Shoot first, ask questions later. Joo, todella, todella siistit, kun jos niinku tässä pelissä joutuu. Ja niitä oikeesti olisi varmaan, mä olisi ampunut pitkään, niin. Jos mä olisin vankilassa tai missä. Koska Amerika, fuck yeah. Yeah. Didu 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 didu. Mitä selvettiin, menikö sinä häviin? Oh my god. Menikö sinä häviin? Miks minun pitää juosta? Yeah. Oh my god. Tota, tää on kyllä... Aha! Joo! Hei, tää tehti tälleen, tää on siisti. Ai jumala, tässä on aika paljon yllätyksiä. Ette samoin kiinni kiinni. Ui! Ui! Kuulehan! Hei! Herra! Mitkä fysiikat? Hei joo! Polvella mun nuo. Polvella Bruce Lee, bitches. Ui. Tuossa olisi käynyt huonosti, jos myös työtä missä kaveri. Oh shit! Sami juoksi. En oo juossa monen vuoteen. Sieltä! Perkele! Noniin, siinä oli se urologi. Kunnon parkour-meininki. Mirror's Edge. Joo. Parkour, Sami and Leo. Mihin me tästä menee? No. Suoraan. Jee, suoraan. Opikin. Ei, mulla tuli mieleen se juokseva poliisimeemi tosta, kun se juosta. En muista mikään meemi. Sä näet sit videos. Sä näet sit videos. Joo. Oh man. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Eikä kääntykö? Ui vittu. Come on. Oh. Perkele. Moikka. Kunnon palomies. Kyllä, tuo... Siellä on joku kirurgia menossa. Tuo leikkaus menossa. I need to get up in that vent. Ei vittu, kun hyvin tehty. Tää on kyllä tosi siinä. Sitten mä pelin kyllä yllättää... Kato. Lukas mä ääs. OnlyFans action. Oli kunnon OnlyFansi. Just oli sanonut, että tuo varmaan pitää. Oho. Mikä ei to... 2D. Mitä vittu? 2D-tappelu. Let's go! Ei saatana! Siis tää on jo aika uskomaton. Ei siis ihan oikeesti. Hadouken! Ui, siis tää on otettu sitä... Mikähän vittu se läppä oli tuo? Tuo. Tää on kuin Street Fighter.
On semmonen leffa, missä vähän samalla niinku vaan, missä se tyyppi hakkaa saatanasta porukkaa. Ah, etsä kun meikään saa mieleen. Oh. On semmonen, se missä se herro sitä ihme maattolaukusta ja... Ui. Sä kohtas niinku suoraan pöllytty. Voinko mä mennä tänne? En. Hyvää yötä. Kärpä, mene pois mun avasta. Toughest man alive. Kyllä tässä aika monta tippuu. Oho. Oh. Hei, irti mun jenkkakahvoista. Ui. Naista turva. Naista... Ui! Oli aika hieno. Nyt tuli aika slow-mo. Max Payne shit. Siis tää on tähän mennessä varmaan siisteen niinku osuus tätä peliä. Kyllä, tää on jotain aivan uskoa. Tää on niinku ihan jotain niinku next level shit. Perkele. Oh, onko ne tänne tuo? Ikkuna. Nyt. Oh. Kärpäne saatana. Ui. Oh. Meikä tekee lihaavin näistä tekee kaikkein maa parkourit ja semmoista asiat, mitä ei varmasti Ossa voisi tehdä, niin miten toi on jotenkin vitu auto mun mielestä? Se on kunnon Spider-Man kyllä. Joo, tässä... En usko sitä tuota sekuntia, ehkä jos se oikein Oho. Jepä sai kunnon actionit. Kunnon toiminut. 2D:nä siis ihan uskomatonta. Ei, mitä vieläkö? Ei saa ampua sairaalas. You're coming with me. Put the gun down now. Ei tuu, me on pakko kokeilla. Ei toiminut. Toimi. Joo, minä yritin ammut sitä paloa sammutin, että se on sille... Shut up! Get over here! Ehti, minä yritin ampua tuo katto tohon. Fuck! Piece of shit door! Open! Elikkä tulko. Mennään tänne, pitää vähän poikia kivoa. Liukastena toimii hikkiä. Mikä transaction? Eikö ei transaction, kun transition. Transaction. Oh. Damn. Voi perke. Noniin, Assassin's Creed on soluttaudu joukkoon. Istu. Aha, boy. Hey, I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper. Yes. Have you seen them at all? No. Are they dangerous in any way? If you see them, you make sure you stay safe. Stay away and call for any of us, okay? El de minusta, mutta Leo on kyllä aika vaarallinen. Sure. We'll be patrolling this wing for now, so we'll be close by. If you see anything suspicious at all, you let us know, okay? Of course, officer. Thank you. Stay safe. Oh shit. Nyt kyllä liippaa lähellä. Se on vaikka kukaan muukaan tuolla ei tajua, että kukaan se joutuu. Poliisit on aina te toi kanssa neiti tai toinen. Niin. Tai vastaanottanut. No. Neitin niinku katias. Stupid American. Aha, nyt lähti juoksumaan. Ho! Brum brum, V8 tuli ne. Äijä kipitti vaan. Brum, kato. Oi. Älä huoli veli, mä tuun täältä. Bruh. Keväällä on... Ei tuota lukko. Voitte ampua sinut. Voisin... Shit. Eikö edes mitään ennen? Come on, let's go. Mitä? Ei kai ihan oikeesti. En mennyt näille pärjää. Auta minuu. I need to help him. The car.
Ai niin, siellä on ne aseet. No niin. Tää pitää vittua. Oho, pitää nostaa tähän. Nyt ne lootetaan kohta. Rum rum. Yeah baby. Yeah. Kato. Mitä? Mitä tää poliisi tekee? Joka on slow motion. Mitä nää tekee? Tossi tuossa vittu. Mihin meidän jumi? Taasko takaa ajaa jahtimaan? Ai ai. Viis kautta viis. Tämä voisi olla vuoden peli joka vuosi. Niin. joka vuosi vuoden peli. What a way out. 2021. Älkääs yrittäkö Bethesda ja EA. A way out. Joo, voitti. Tää oli EA-peli. Ei EA tarvii enää julkaista mitään, kun A way out voittaa joka vuosi. Niin, ei ne tarvii enää julkaista mitään. Ei. Päästäkö me pikkuhiljaa tota... Sure it's a good pilot, right? Yeah. Tää on harvia, me heitä äsken. You know I'm not a fan of heights? Don't worry. Me veikkaa kans, että kohta alkaa huipentua. Nyt päästään kanssa lentokoneen. Long time no see, Vincent. How you doing? Good. Hey, Leo. Nice to meet you. You too. So, you're a friend, I guess? Yeah. I hear you're a good pilot. Well, I don't know about that, but thanks. Okay. Emily, does this thing fly? What, does it look like a fucking bike? Of course it flies. Mexico. Mexico? God, that's way too far. I'm not flying to Mexico. Emily, no. You know I always pay you good. If you want to go to Mexico, you're gonna have to pay me way more. Is that what I'm going to just take us there. Joo, siellä se harvi varmaan osaa. Double, huh? Oralle! Oralle se! Mexico! Takko! Ei, pitää lopettaa nyt kun tää. Heti reisi sinne. Heti peittoo tää koko piipääni ja vaan lisää. Siellä se on se savitaiteilija kanssa. Jep. Alasti hiero toisia öljyllä. Savi kikkelee tämästä. Eri muotoisia. They tried to get me to say something, but I didn't. Because that's not what I do, you know that. You know you gotta trust me, Harvey. I promise, please, please. Let him go. Oh, thank you. Thank you. Oh, God. You're doing the right thing, Harvey. You're good, Harvey. You're a good man. Thank you so much. Thank you. I will never forget this. What are you thinking? We need more men. He's coming. Got it. Oye, Juan, dime jefe, necesitamos más hombres. Ya, dale, ¿cuántos? Todos. ¿Pero qué pasa? No taco. Preguntes tanto. Vittu, mikä on ensimmäinen asia, mikä pesee meille voi tulla, niin taco. Come on, man. Come on. Come on. Orale. Ja yks sanoo, taco, voi vittu. Hey. Here you go. Hey, Vincent. You serious, bro? Really? Don't even ask. Ah, sen takia näillä... Nyt vasta tajusit, miksi näillä näillä luotiliivit. You ready? Ah, meillä on näillä semmoset laskuvarjoliivit. Sure. The gas tank's right over there. Siis semmonen, mistä niinku aukeen se varjo, kun hyppää. Meillä oli nää semmoset. Joo. What do you think? Is this a good landing spot? Let me see. Yeah. But it's gonna be a long walk through a dense jungle. That's fine. You could also parachute down here. That would get you way closer. No thanks. I'm not good with heights. Whatever you want. Wait, Emily. Do you have parachutes here? I do. Hello, Vincent. You crazy? Do you know how much time that would save us? I don't care.
I haven't even seen a parachute. It's not that hard. You just pull a cord. Right, Emily? Well, technically, you're right. Come on. What do you say? Joo. Landplane vai parachute? Eiköhän me mennä sille parachutille. Joo. Ehdottomasti. Oh shit. All right. I mean, how hard can it be, right? Don't worry. You'll figure it out. On the way down. Hey, that's not even funny. Lads, I'll show you the basics before we jump. Yeah, you better. En minä pysty. En ota ainakaan ite uskaltais. No, whatever. Just show me the basics. I got this. Ihan hirveetä ois. Emily, I'll handle the fuel. Tämä ois tuo bensihyppy, niin ihan hyi helvetti. Ei, ei katohan mihin me... Sorry, that's just... It's coming with us. Just get it on the plane, okay? Got it.